Morjes taas. Tervetuloa mukaan Kompassiin. Me jatketaan Jumalten sota-sarjaa kolmannella jaksolla. Ja tänään me kysytään, että onko tämä Jumalasta? Jokainen meistä on joskus törmännyt johonkin uskontoon tai uskomukseen, joka näyttää hyvältä, kuulostaa hyvältä, hienolta ja inhimilliseltä, mutta jokin siinä haisee. Jokin ei tunnu oikealta. Jokin arveluttaa. Ja kun sitten alkaa tutkia tuota oppia, niin tuntuu kuin kuori sipulia. Mitä enemmän kuori ja tutkii sitä, niin lopulta ei jää oikein mitään käteen, eikä saa oikein sitä otetta. Siksi yhä tärkeämmäksi kysymykseksi on noussut, mistä me tiedetään, mikä opetus on Jumalasta ja mikä ei. Täällä ennen kristillisessä Euroopassa on ollut helppo huomata, miten erilaisia kristillisiä, ei-kristillisiä ja maallisia harhaoppeja on syntynyt kiihtyvällä vauhdilla. Väärät opetukset on lisääntynyt niin seurakunnan sisäpuolella kuin sen ulkopuolellakin. Eikä kyse ole pelkästään viime aikojen villityksestä, vaan apostoli Paavali jo varoitti muun muassa Efeson seurakunnan vanhimpia tällä tavalla. Minä tiedän, että minun lähtöni jälkeen teidän keskuutenne tulee julmia susia, jotka eivät laumaa säästä. Ja teidän omasta joukostanne nousee miehiä, jotka väärää puhetta puhuvat, vetääkseen opetuslapset mukaansa. Raamatussa väärän evankeliumin julistajia verrataan muutamassa kohdassa susiin. Harhaopettajat on kuin susia lammasten vaatteissa. Miten sudet ja muut pedot sitten oikein saalistaa? Yleensä ne hyökkää laumana erillään olevien yksilöiden kimppuun. Nuorempien ja heikompien, pienien tai liian vanhojen kimppuun. Ja ajavat nämä erilleen laumasta ja sitten käyvät, syöksyvät saaliille. Silloin kun yksilöllä ei ole lauman suojaa, se on helpompi saalis pedoille. Myös hengellisillä susilla ja erityisesti susista kauheimmalla saatanalla on sama taktiikka. Vihollinen yrittää erottaa meidät Kristuksesta ja kristillisestä seurakunnasta. Seurakunnan ulkopuolella me olemme pedoille helpompaa riistaa. Yhdysvalloissa ja muuallakin pankkimaailmassa käytetään konstia, jonka avulla oikea raha voidaan erottaa helposti väärästä rahasta. Ja tämä konsti on seuraava. Pitää oppia tuntemaan oikea raha. Samalla periaatteella me tunnistetaan väärä opetus oikeasta, tuntemalla Jumalan sanan mukainen evankeliumi. Voice.fin sivulta mä löysin neuvoja väärän rahan tunnistamiseen. Tällaisia vinkkejä. Ensinnä tunnustele seteliä. Näin tunnet EKP-lyhenteen setelin arvon osoittavan numeron ja kuva-aiheen kohokuvioinnin. Aidon setelin paperi tulisi olla lujaa ja kahisevaa. Toiseksi, katso seteliä valoa vasten. Tämä on oikein hyvä neuvo. Kaikkea pitäisi katsoa valoa vasten. Vesileiman ja turvalangan tulisi näkyä selvästi, kun sitä katsotaan lamppua vasten. Myös setelin etusivun ylänurkassa vasemmalla tulisi näkyä arvon osoittava numero. Ja kolmanneksi, kallistele seteliä. Näin näet etusivun hologrammikuvan vaihtelevan ja setelin takasivulla on puolestaan helmiäisraita tai numero, joka vaihtaa väriä. Ja jos näitä tällaista värivaihtelua ei näy, niin kyseessä on todennäköisesti väärä raha. Eli väärän setelin ja väärän rahan erottaa strategisista kohdista. Tietyistä kohdista. Ja samoin on hengellisen harhan laita. Mä otan esiin
tällä kertaa kolme asiaa, joilla kuka tahansa, milloin tahansa voi erottaa oikean liikehdinnän väärästä. Ja nämä kolme kohtaa tässä setelissä ovat opetuksen sisältö, johtajan elämä ja kolmanneksi opetuksen vaikutus. Ja eniten aikaa mä käytän tuohon opetuksen sisältöön, siihen mitä opetetaan. Ja mä erityisesti keskityn rajan vetämiseen kristillispohjaisten niin sanottujen kristillispohjaisten harhojen ja niin sanotun menestysteologisten liikehdintöjen opetuksiin. Eli mitkä on ne setelikohdat, joihin kannattaa opetuksessa kiinnittää huomiota? Ensimmäinen kohta on kolminaisuus. Paavali kirjoittaa Efesolaiskirjeen 4. luvussa jakeesta 3 jakeeseen 6 näin. Ja pyrkien säilyttämään hengen yhteyden rauhan yhdyssiteellä. Yksi ruumis ja yksi henki, niin kuin te olette kutsututkin yhteen ja samaan toivoon, jonka te kutsumuksessanne saitte. Yksi Herra, yksi usko, yksi kaste, yksi Jumala ja kaikkien Isä, joka on yli kaikkien ja kaikkien kautta ja kaikissa. Yksi ratkaisevimpia kristillisen ja ei-kristillisen uskon tarkistuspisteitä on kolminaisuus. Uskotaanko tässä liikehdinnässä Jumalan oleman kolmiyhteinen Jumala? Juuri siihen Paavali näissäkin jakeissa paaluttaa oikean uskon. Me usein luetaan tämä sellaisena pötkönä, että yksi Herra, yksi usko, yksi kaste, yksi Jumala, kaikkien Isä ja niin edelleen. Mutta se on selvästi, tämä teksti jaottuu kolmeen asiaan. Yksi henki, yksi Herra ja yksi Jumala. Yksi henki viittaa pyhään henkeen, joka liittää meidät universaaliin kristilliseen seurakuntaan. Yksi Herra viittaa Jeesukseen, johon uskomalla me pelastumme ja jonka yhteyteen meidät liitetään henkikasteen kautta uskoon tulon yhteydessä. Ja yksi Jumala viittaa Isään, joka hallitsee kaiken aikaa, kaikkea ja kaikkialla. Nyt kaikki harhaopit kieltää tavalla tai toisella tämän Raamatun selvästi ilmoittaman totuuden. Joten kun sä törmäät mihin tahansa uskoon tai uskontoon, niin ota selvää, uskotaanko siinä kolmiyhteiseen Jumalaan, Isään, Poikaan ja Pyhään Henkeen. Se ratkaisee jo suurimman osan tapauksista. Jos ei uskota, niin kyseessä ei ole kristillinen, klassisen kristinuskon mukainen uskomus tai uskonto tai liikehdintä tai järjestö tai seurakunta. Toinen opetukseen liittyvä tarkistuspiste koskee Jeesuksen jumaluutta. Johannes kirjoittaa ensimmäisessä kirjeessään näin. Rakkaani, älkää jokaista henkeä uskoko, vaan koetelkaa henget, ovatko ne Jumalasta, sillä monta väärää profeettaa on lähtenyt maailmaan. Tästä te tunnette Jumalan hengen, jokainen henki, joka tunnustaa Jeesuksen Kristukseksi, lihaan tulleeksi, on Jumalasta, ja yksikään henki, joka ei tunnusta Jeesusta, ei ole Jumalasta. Se on Antikristuksen henki, jonka te olette kuulleet olevan tulossa, ja se on jo nyt maailmassa. Jeesus on ihmiseksi tullut Jumala. Hän tuli meidän kaltaiseksemme, samanlaiseksi kuin mekin ja kuitenkin ilman syntiä. Hän kuoli oikeasti ristillä meidän rikkomustemme tähden, ja Jumala on luvannut antaa meille anteeksi kaikki meidän syntimme, jos me tunnustamme ne ja uskomme Jeesuksen sovittaneen ne Golgatan ristillä. Ei riittänyt, että Jeesus melkein kuoli, eikä riittänyt, että Jeesus olisi kuollut vertauskuvallisesti, vaan tuolla ristillä Golgatalla kuoli oikeasti Jumala meidän puolestamme. Ja tämän totuuden saatana haluaisi kieltää. Se vihaa ajatusta sijaissovituksesta, sillä kun ei enää ole sillä aseita pitää ihmisiä kuoleman ja tuomion pelossa, niin se on epätoivoinen. Niin kauan kuin se pystyy kiristämään ihmistä syntisyydellä ja synnillä ja kuolemalla, niin ihminen on sen piuhoissa.
Mutta kun ihminen uskoo Jeesuksen katkaisee ne piuhat ja sovittaneen hänen kaikki syntinsä, niin vihollisella ei ole mitään, millä se pitää ihmistä otteessaan. Ja siksi se vihaa sanomaa sijaissovituksesta. Saatana luuli voittaneensa Jeesuksen kuollessa, kun se pitkänä perjantaina iloitsi ja riemuitsi siitä, että nyt Jumala on tapettu, nyt tämä itsensä Jumalaksi korottanut Jeesus on tapettu, tästä ongelmasta on päästy, niin nämä bileet vaihtuikin sunnuntai-aamun krapulaan, kun saatana tajusi, että kuolema ei voinut pitää Jeesusta, koska Jeesus on Jumala. Kuolema ei voinut estää Jumalaa nousemasta ylös. Ja siksi se yrittää omien puhetorviensa kautta, jotka tekee sen tietoisesti tai tiedostamattaan, mustamaalata Jeesuksen jumaluutta. Kolmas tarkistuspiste uskonnollisessa liikehdinnässä on sen opetus pelastuksesta. Paavali kirjoittaa näin, mutta nyt Jumalan vanhurskaus, josta laki ja profeetat todistavat, on ilmoitettu ilman lakia. Se Jumalan vanhurskaus, joka uskon kautta Jeesukseen, Kristukseen, tulee kaikkiin ja kaikille, jotka uskovat, sillä ei ole yhtään erotusta. Sillä kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla ja saavat lahjaksi vanhurskauden hänen armostaan sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Roomalaiskirje 3 ja Galatalaiskirje 3. Tämän vain tahdon saada teiltä tietää, lain teoista, kun saitte hengen vai uskossa kuulemisesta. Raamattu opettaa ihmisen pelastuvan uskomalla Jeesuksen sovittaneen hänen syntinsä. Piste. Jumala ei pelasta meitä vanhurskaiden tekojemme tai ansioidemme perusteella, vaan siksi, että Jeesus on kuollut meidän puolestamme. Ja siihen ei saa lisätä mitään omia ansioita. Kristinuskon ulkopuolelta tulleissa uskonnoissa ja uskomuksissa pelastus sidotaan aina ihmisen omiin tekoihin, ansioihin, hurskauteen, riitteihin ja kulttimenoihin. Mutta myös kristinuskon sisältä nousee tuon tuostakin opettajia ja opetuksia, joissa tarjotaan kaavaa. Pelastus on yhtä kuin evankeliumi plus jotakin muuta. Meille sanotaan, se on ihan hienoa, että sä uskot Jeesukseen, mutta se ei ihan vielä riitä. Sun täytyy tehdä tämä tai tämä tai tämä tai tämä tai tämä, jotta sä voisit varmistaa oman pelastuksesi. Ja tällaiseksi evankeliumiin lisättäväksi asiaksi kelpaa melkein mikä tahansa taivaan ja maan väliltä. Raamatun mukaan ei kuitenkaan mitään, ei mitään saa laittaa Kristuksen ja pelastuksen väliin. Ei edes parannusta tai kastetta. Parannus on väline, jolla ihminen ottaa vastaan pelastuksen. Ja jos se ihminen tee parannusta, niin ei pysty uskomaan anteeksi syntejä. Ei vaan kerta kaikkiaan pysty. Mutta siltikään parannus ei ole ehto. Ei ole Jumalan asettama ehto sille, että ihminen pelastuu. Se on väline enemmän. Saati kaste. Nykyään kristikunnassa edelleenkin tapellaan kasteesta puolelle ja toiselle. Ja kukin väittää, että meidän kasten näkemys on se oikea. Ja että sä et voi oikein olla kunnolla pelastettu, jos et sä usko kasteesta niin kuin me opetetaan. Ja tähän Raamattu sanoo, että höpö höpö. Jeesuksen risti riittää ihmisen pelastukseksi. Raamatun mukaan ei mitään saa laittaa Kristuksen ja pelastuksen väliin. Riittääkö se pelastukseen, että sä tunnustat syntis Jumalalle ja uskot Jeesuksen sovittaneen ne kolkata ristillä? Raamattu sanoo, että riittää. Kerta kaikkiaan riittää. Sä voit uskoa ne anteeksi. Neljäs kohta, tarkistuspiste uskonnollisen liikehdinnän opetuksessa on se, mitä se opettaa Raamatusta.
Paavali kirjoittaa näin, pysy sinä siinä, minkä oot oppinut ja mistä oot varma, koska tiedät, keiltä oot sen oppinut. Ja koska jo lapsuudestasi saakka tunnet pyhät kirjoitukset, jotka voivat tehdä sinut viisaaksi, niin että pelastut uskon kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Jokainen kirjoitus, joka on syntynyt Jumalan hengen vaikutuksesta, on myös hyödyllinen opetukseksi, nuhteeksi, ojennukseksi, kasvatukseksi vanhurskaudessa. Raamattu on kaiken oikean uskon ja opin ja elämän ylin ohje. Meidän tulisi aina kysyä kaikenlaisten opetusten ääressä, että löytyykö se Raamatusta, mitä Raamattu tästä sanoo ja onko se sopusoinnussa Raamatun kokonaisopetuksen kanssa. Harhaopeissa Raamatun rinnalle tuodaan aina jokin muu lähde. Usein se on sen liikehdinnän perustajan kirjoittama kirja tai yleensä vaan sen liikehdinnän perustajan opetukset. Ne tuodaan Raamatun rinnalle. Tai sitten jonkun liikkeen edustajan, jo kuolleen edesmenneen edustajan opetukset. Tai sitten jos nykyään yhä enemmän uskotaan Jumalan antavan uutta ilmoitusta profetioiden näkyjen ja ilmestysten muodossa, ilmestystiedon muodossa. Jopa niin, että ne voivat ihan rauhassa olla ristiriidassa Raamatun sanan kanssa. Ja tämä on minusta ihan kummallista, että kristityiksi tai kristilliseksi väitetyn liikehdinnän keskellä opetetaan, että meidän profeetta saa semmoista uutta ilmoitusta, jonka ei tarvitse olla ristiriidassa sopusoinnussa Raamatun kanssa. Ja kun kuitenkin Raamattu sanoo, että ei yli sen, mikä kirjoitettu on. Raamattu opettaa Jumalan jo antaneen meille viimeisen ja täydellisen ilmoituksensa Raamatun 66 kirjan muodossa. Ja joka siihen jotakin lisää tai ottaa pois, sen käy kerran huonosti. Esimerkiksi ilmestyskirja 22.19 sanoo, että joka ottaa jotain pois tästä kirjasta, sen nimi otetaan pois elämänkirjasta. Yksi eksytysten Raamattuun liittyvä piirre on myös tulkinta. Epämiellyttäviä ja johtajan oppiin sopimattomia kohtia vältellään ja samalla irrotetaan villisti jakeita asiayhteydestä, jotta jollekin erityiselle opille saataisiin raamatullista vahvistusta. Ja tästä esimerkiksi Jehovan todistajien oppi on hyvä esimerkki. Se on täynnä tällaista selittämistä. Viides kohta on johtajan asema liikkeessä. Vanhimpia teidän joukossanne minä siis kehotan, minä, joka myös olen vanhin ja Kristuksen kärsimysten todistaja ja osallinen myös siihen kirkkauteen, joka vastedes on ilmestyvä, kaitkaa teille uskottua Jumalan laumaa, ei pakosta, vaan vapaaehtoisesti, Jumalan tahdon mukaan, ei häpeällisen voiton tähden, vaan sydämen halusta. Ei herroina halliten niitä, jotka ovat teidän osallinne tulleet, vaan ollen laumalle esikuvina. Niin te, ylipaimenne ilmestyessä, saatte kirkkauden kuihtumattoman seppeleen. Ensimmäinen Pietarin kirje, 5. luku. Raamatun mukaan seurakunnan paimenten tulee ohjata seurakuntaa vapaaehtoisesti, nöyrästi ja pyyteettömästi. Harhaopeissa johtajilla on yleensä korostetun auktoritatiivinen asema. Johtajaa ei saa arvostella. Perusteeksi käytetään varoitusta, että kukaan ei saa nousta Jumalan voideltua vastaan. Yksi mielenkiintoinen havainto on mielestäni se, että harhaopeissa ei yleensä ole kovin paljon huumoria. Varsinkaan johtajasta ei saa vääntää vitsiä. Harhaopettaja ei useinkaan pysty nauramaan itselleen, koska se osoittaa heikkoutta ja sitä ei johtaja hallitse sitten sitä vitsiä, joten ja kun heikkoutta ei saa näyttää, niin huumori on tavalla tai toisella kielletty. Se on hyvin vakavaa touhua monissa sellaisissa liikehdinnöissä, joissa johtajan asema on korostettu. Ja johtajan asemaa pönkitetään opetuksessa sanktioilla.
Seurakuntakuri on valjastettu ei suojelemaan seurakuntalaisia synniltä, vaan vahvistamaan johtajan valtaa. Harhaopeissa seurakuntakurista on tehty vallan väline. Ja vielä kuudes tarkistuspiste opetuksessa on, mitä opetetaan rahasta ja menestyksestä. Paavali kirjoittaa näin, ja tämä tulee yllättävän kohti jokaiselle meille, jotka elämme hyvinvoivassa Suomessa. Mutta kun meillä on elatus ja vaatteet, niin tyytykäämme niihin. Mutta ne, jotka rikastua tahtovat, lankevat kiusaukseen ja paulaan ja moniin mielettömiin ja vahingollisiin himoihin, jotka upottavat ihmiset turmioon ja kadotukseen. Sillä rahan himo on kaiken pahan juuri. Sitä haluten monet ovat eksyneet pois uskosta ja lävistäneet itsensä monella tuskalla. Galatalaiskirjeessä Paavali kirjoittaa vielä näin, se jolle sanaa opetetaan, antakoon opettajalleen kaikkea hyvää. Mä otan ihan tietysti nämä kaksi Raamatun paikkaa nyt yhtä aikaa. Raamatun mukaan kristityn ei tulisi pyrkiä rikastumaan, vaan tyytyä alhaisiin oloihin. Näin Raamattu opettaa. Samalla Raamattu kehottaa kristittyjä pitämään taloudellisesti huolta omasta seurakunnasta ja niistä, jotka jakavat meidän Jumalan sanaa. Meidän tulee pitää kristittyinä kiinni näistä molemmista ohjeista. Harhaopeissa tuo ensimmäinen on unohdettu tai sitten se on väännetty ihan tunnistamattomaan muotoon. Joskus törmää niin sanotussa menestysteologiassa sellaiseen akrobatiaan, jossa opettaja aikansa jakeita väännettyä julistaa Jumalan tahtovan, että me rikastuisimme. Rajuimman väännön mä kuulin eräässä menestysteologisessa seurakunnassa, ei Suomessa, vaan muualla Euroopassa, jossa julistaja puolituntisessa kolehtipuheessaan sanoi näin, suora lainaus, Jeesus tuli köyhäksi, jotta me voisimme tulla rikkaiksi. Mä olisin lähtenyt pois siinä vaiheessa siitä kokouksesta, mutta kun se oli niin ahdas se paikka, missä me istuttiin, mä en päässyt sieltä. Tässä on käännetty hengellinen sisältö tarkoittamaan ulkoista rikkautta. Hengellinen rikkaus, ulkoista rikkautta. Sen sijaan tuo toinen kehotus kyllä usein muistetaan ja siitä muistutetaan, eli antamaan seurakunnalle mahdollisimman paljon. Ja sitä usein muistutetaan enemmän kuin puhutaan konsanaes Jeesuksen sovitustyöstä. Mutta raha ja rikastuminen on merkillinen sisältö, joka on tullut nyt muutamien kymmenien vuosien aikana tähän kristilliseen maailmaan. Ja kristityt hyväksyy sen ihan pureksimatta ja nieleskelee sen ihan pureksimatta. Joissakin seurakunnissa pastorit tuovat tai keräävät rahat siellä edessä olevalle portaikolle ja saattavat uiskennella tai melkein uiskennella siinä rahassa, mitä sitten on tuotu. Ja kerskua siitä, että tällä rahalla ostetaan niitä lentokoneita, joilla lennetään sitten New Yorkin ja Los Angelesin väliä. Minusta on ongelma ja mun on vaikea uskoa sellaiseen julistajaan, joka lentää paikakunnalle suihkukoneellaan kerran viikossa. Omalla suihkukoneella, joka on ostettu seurakunnan varoilla. Vielä yksi asia opetuksen tarkistuspisteistä. Mitä opetetaan kärsimyksestä ja heikkoudesta? Sen tähden minä olen mielistynyt heikkouteen ja pahoinpitelyihin, hätään, vainoihin, ahdistuksiin, Kristuksen tähden, sanoo Paavali, sillä kun minä olen heikko, silloin minä olen väkevä. Ja Galatalaiskirje 4. Tiedätte, että julistin teille ensimmäisen kerran evankeliumia sairastumiseni vuoksi. Vaikka ruumiillinen tilani pani teidät koetukselle, ette halveksineet, ettekä inhonneet minua, vaan otitte minut vastaan kuin Jumalan enkelin, kuin Kristuksen Jeesuksen. Raamattu on sankaritarina, mutta se on kärsivien sankarien tarina. Sen ytimessä on sijaiskärsimys, vapahtajan ja vapauttajan oikeus, murha ja kuolema.
Siksi on mielestäni mahdotonta ajatella, että Jeesuksen seuraajien elämässä ei olisi kärsimystä. Tai että Jumala ei käyttäisi kärsimystä omiensa elämässä, vetääkseen omiaan luokseen ja pitääkseen heitä luonaan. Sellainen kristillisyys, jossa uskotaan kristityn voivan uskon avulla vapautua kaikista sairauksista ja vastoinkäymisistä, vie ennemmin tai myöhemmin tekojen tielle ja hengelliseen loppuun palamiseen. Jumala käyttää sairauksia. Mä henkilökohtaisesti itse uskon, että Jumala ei vain salli sairauksia, vaan joskus Jumala antaa niitä omilleen. Ainakin Paavalin kohdalla kävi niin ja Jobin kohdalla kävi niin. Joten mä itse rukoilen sitä, että Herra, tapahtukoon sinun tahtosi. Totta kai mä rukoilen, että Jumala voisi parantaa, kun on kipeä. Mutta paras on jättää se sitten lopulta Jumalan käsiin. Sillä me emme kuitenkaan tiedä Jumalan ajatuksia ja suunnitelmia. Usein sairaudella Jumala vetää luokseen ihmistä. Jumala käyttää itsessään heikkoja ihmisiä, ei itsessään voimakkaita. Ja vielä yksi hengellinen nöyryys, mutta vielä suurempi on se armo, jonka Jumala antaa. Siksi Raamattu sanoo, Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa armon. Väärä teologia ruokkii yleensä ihmisen omaa ylpeyttä ja vetoaa inhimilliseen voimaan ja tekemiseen, koska Jumalan hyväksyntää on jollakin tavalla ansaittava. Hengellinen nöyryys taas on pyhän hengen hedelmää, ja silloin ihminen ei itse ole niinkään tietoinen omasta pyhyydestään. Päinvastoin hän näkee itsensä suurena syntisenä. Ja hengelliseen ylpeyteen liittyy yleensä hillitön oikeassa oleminen. Kaikki muut on harhassa, kaikki muut on väärässä. Meidän oppimme, meidän tulkintamme on kaikkein lähimpänä Jumalan totuutta. Meidän seurakuntamme on kaikkein kaunein ja täydellisin. Kun tämmöistä kuulet, niin kannattaa pysyä kaukana. Ihan lopuksi mä otan vielä ne kaksi muuta testiä. Tässä on nyt mennyt koko aika tähän ensimmäiseen testiin, mutta kaksi muuta testiä, joiden avulla meidän tulee Raamatun mukaan koetella opit ja opettajat. Toinen niistä on johtajan, opettajan, profeetan tai parantajan oma elämä. Jeesus sanoi, kavahtakaa vääriä profeettoja, jotka tulevat teidän luoksenne lammasten vaatteissa, mutta sisältä ovat raatelevaisia susia. Heidän hedelmistään te tunnette heidät. Eihän orjan tappuroista koota viinirypäleitä, eikä ohdakkeista viikunoita. Näin jokainen hyvä puu tekee hyviä hedelmiä, mutta huono puu tekee pahoja hedelmiä. Ei saata hyvä puu kasvaa pahoja hedelmiä, eikä huono puu kasvaa hyviä hedelmiä. Matteus 7. Jeesus tarkoittanee tässä hedelmillä noiden väärien profeettojen omaa elämää. Elämän ja sanojen tulisi olla sopusoinnussa meidän kaikkien elämässä. Ja varsinkin julistajien elämässä. Yksikään julistaja, pastori, saarnamies ei ole täydellinen, se on selvää. Mutta hänen tulisi elää valkeudessa, herkällä omalla tunnolla, valmiina tekemään parannusta omista synneistään. Ja silloin kun julistajan omatunto paatuu, myös julistus vähitellen muuttuu. Hän alkaa julistaa niin, että ei jäisi kiinni omista synneistä Jumala edessä. Harhaoppi ei synny koskaan yhtä äkkiä, vaan se syntyy aina julistajan elämässä. Siksi meidän saarnamiesten ja johtajien on oltava erityisen tarkkoja kolmella alueella. Rahan, seksin ja vallan alueella. Yleensä lankeemukset alkavat jollakin noista kolmesta alueesta. Ja jos niistä ei tee parannusta, niin julistaja ajautuu kauaksi Jumalasta. Tiedän tilanteita, joissa saarnamies on langennut syntiin, esimerkiksi haureuteen, tehnyt aviorikoksen toisen miehen vaimon kanssa. Ja hän on
tällainen parantaja evankelista on seuraavassa tilaisuudessa katsonut, että paraneeko edelleen ihmisiä, tuleeko uskoja. Ja edelleen tulee uskoja, edelleen paranee, sillä Jumala ei kutsumista ja armolahjojaan kadu. Joten hän ajattelee, että no minä olen poikkeustapaus, kun minä olen tämmöinen suuri profeetta. Ja sitten hän tekee edelleen syntiä ja taas katsoo, että paraniko, vieläkin paranee, no ei muuta kuin jatketaan tällä valitsemalla tiellä. Ja vähitellen se alkaa vaikuttaa julistajassa, että hän rupeaa sallimaan elämässään syntiä ja se rupeaa muuttaa julistusta ja rupeaa muuttaa suhtautumista Jumalaan. Ja niin syntyy harhaoppi. Jos ei siitä tee parannusta, niin julistaja ajautuu kauaksi Jumalasta. Ja jäljelle jää vain uskonnollisia muotoja ja touhua ilman todellista yhteyttä Jumalaan. Ja kolehti puheet tietysti. Siksi, kun joku valtava julistaja seuraavan kerran tulee sun paikkakunnallesi, niin kysy häneltä tai hänet tuntevilta, tai tunteeko joku tämän kaverin, että kuinka monesta seurakunnasta hän on joutunut lähtemään, mikä on hänen suhteensa auktoriteettiin. Montako kertaa hänen omat ja seurakunnan rahat on seonnut vai onko seonnut? Ja kolmas, elääkö hän oman vaimonsa vai toisen miehen vaimon kanssa? Viimeinen testi, jolla meidän tulisi koetella opit ja opettajat, liittyy heidän toimintansa vaikutuksiin. Hengen hedelmä on rakkaus, ilo, rauha, pitkämielisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, sävyisyys ja itsensä hillitseminen. Pyhän hengen vaikuttama liikehdintä synnyttää seuraajissaan hengen hedelmää. Iloa, rauhaa, rakkautta, uskollisuutta ja sävyisyyttä. Lahkomielisyys, lakihenkisyys, kuppikuntaisuus, ahdistus, henkiset vaikeudet, eristäytyminen ja kireys taas on usein ihan toisen hengen tuotosta tämmöisessä hengellisessä liikehdinnässä. Opetuksen hedelmä, sen vaikutus tulee esiin tietysti vasta pitemmällä aikavälillä. Ja siksi nuo kaksi muuta testiä on paljon tärkeämpiä kuin tämä kolmas. Mutta kuitenkin se, mitä julistetaan, se vaikuttaa ihmisten elämään. Ja se vaikuttaa juuri sitä, mitä julistetaan, sillä Jumalan sana tekee sen, mitä varten Jumala sen lähetti. Sen takia on hirveän tärkeä, mitä julistetaan, koska se vaikuttaa ihmisten elämään. Summa summarum. On hyvä kysyä uuden opin tai liikehdinnän suhteen, onko julistus sopusoinnussa Raamatun ilmoituksen kanssa, onko sen keskipisteessä Jeesus vai johtaja. Toiseksi, millainen on tämän johtajan elämä? Kolmanneksi, millaista elämää tuo liikehdintä tuottaa? Kiinnittääkö se seuraajansa Jeesukseen vai tuohon liikkeeseen? Tärkeintä ei ole tuntea kaikkia vääriä rahoja, vaan se oikea. Tärkeintä ei ole tuntea kaikkia harhaoppeja, vaan tuntea Jeesus, tuntea evankeliumi ja hoitaa suhdetta häneen. Rukoillaan yhdessä. Rakas Jeesus, kiitos siitä, että sä oot se hyvä paimen. Sä oot kuollut laumasi edestä ja sä kuljet laumasi edellä ja sä suojaat ja varjelet meitä pahoilta paimenilta ja susilta ja muilta pedoilta. Jeesus, anna meitä kuulla, opeta meidät kuulemaan sun ääntä ja seuraamaan sinua. Kiitos, että sä oot se hyvä paimen. Sä oot maailman paras paimen. Ja Jeesus, sinua me haluamme seurata. Sinun me haluamme uskoa ja sinun varaasi me haluamme elämämme laittaa. Jeesuksen nimessä. Aamen.